Heippa kaikki ja tervetuloa Kauneustupe-kanavalle. Minun nimeni on Meika Pirita ja mä ajattelin tänään näyttää sellaisia juttuja, millä niin kuin nainen selviää hengissä, vaikka se heitettäisiin keskelle autiota saarta, en ehkä ihan, mutta tällaisia kauneusjuttuja ja sitten sellaisia tarvittavia tarvikkeita, millä niin kuin selviää aika pitkälle. Minä olen 36-vuotias ja näillä nikseillä olen selvinnyt hengissä näinkin kauan, että jes, toivottavasti näistä on teille hyötyä. Ja katsotaan, mitä minun pussukastani löytyy. Ja tämä on sellainen, minkä mä sitten aina siirrän vaan laukusta toiseen, jos mä vaihdan laukkua, niin kaikki on niin kuin tuolla sitten aina mukana. Ja eka hyvä vinkki tietysti, mikä varmaan on kaikilla jo tiedossa, mutta on nämä näytepussukat, eli täällä on ihan näitä kädet saa putsattua, sitten on hammastahnaa, sitten täällä on lisää puhdistusliinoja, sitten on kasvorasvaa ja sitten on vielä meikkivoidetta ja täällä on lisää rasvaa, mutta nämä on niin tosi käteviä, nämä on näin pieniä ja ei vie paljon tilaa. Nämä ei ole mulla tuolla pussukas, mutta noinkin pienellä määrällä pärjäisi. Mutta sitten mitä mulla on täällä mun pussukas, niin ekana, jos ei ehdi meikata aamulla, niin voi sitten autossa tai bussis, junas, millä meneekään, kunhan ei itse aja, niin voi sitten meikata siinä samalla. Ja mulla on täällä ekana tällainen Avonin kätevä meikkipohja. Tässä on peili, millä voi sitten meikata muutkin meikit, mutta tää on kätevä tällainen niin kuin puuteriksi muuttuva meikkivoide. Eli tässä on meikkivoide ja puuteri samassa. Ja täältä alta löytyy myöskin sitten tämä, millä tätä voi levittää tätä meikkivoidetta. Niin tää on tosi kätevä ja ei oo kovin kauhean iso. Mutta tietysti aina sitten, jos löytyy tällainen näytepussukka meikkivoide, niin sehän on vielä vähän pienempi. Mutta sitten siinä ei ole sitä peiliä. Ja sitten mulla on täällä silmänympärysvoide. Tää voi olla ihan mikä tahansa merkki. Mulla nyt on Dermasillin. Ja tää on sen takia, että silmänympärysvoidetta voi käyttää myöskin muualle kasvoille, myöskin huulivoiteena. Ja, mutta sitä tavallista voidetta ei välttämättä voi laittaa ihan silmänympäryksille ja huulille. Mutta tää käy tosiaan joka paikka ja tää on aika pieni putkilla myöskin, että ei vie sinällään paljon tilaa. Ja on kuitenkin monikäyttöinen. Ja sellainen justiin monikäyttöisyys on hyvä näissä tuotteissa, mitä on mukana. Kuten myöskin tämä. Tämä on tällainen niin kuin luomiväri. Tämä on, olisiko tämä on H&M. Ja tässä on kolme väriä. Ja kun on mattaruskea, niin sitä voi käyttää sitten myöskin kulmakarvojen värittämiseen tai ehostamiseen. Ja sitten on korostusväri ja sitten myöskin vielä luomiväri. Ja tällä voi tehdä silmärajauksetkin tarvittaessa, jos on niin kuin, jos haluaa, niin ihan hyvin käy. Ja tuolla applikaattorilla käy nämä kaikki hommat. Ja sitten jos ei mitään muuta ota mukaan, niin ottais edes ripsarin. Ja mulla on tällään Clarinsin näytekokoinen ripsari. Ja tää on tosiaan kans aika pieni ja kuitenkin kätevä, että jos ei mitään muuta halua meikata, niin mun mielestä ripsari on sellainen, millä saa sitten heti niinku avaruutta siihen katseeseen ja vähän sellaista terävyyttä. Ja siinä oli kaikki meikkijutut. Sitten täällä on muutama tällainen niin kuin hygieniajuttu. Mulla on Döde täällä aina mukana. Ja sitten mulla on Dermasillin tällainen käsien puhdistussuihke. Ja tämänkin asian voi hoitaa sitten näillä, mitä voi ottaa mukaan, tällaisia yksittäispakattuja käsipyyhkeitä. Ja sitten hiuksille mulla on täällä muutama juttu. Elikkä mulla on täällä Batisten kuivasampoo. Ja näitä on kans kiva, kun saa näitä pikkukokoja. Sitten on ihan tavallinen joku vanha kampa. Tällä niin kun hätätilanteessa voi myöskin pitkän tukan harjata. Ja sitten on tällainen hiuslenkki. Ja sitten ihan tällainen
random juttu. Tää on kuminauhalla kiinni, koska tätäkin voi tarvita. Ja täällä on sitten tällainen ompelusetti. Mä oon muutaman kerran tätä tarvinnut jopa. Eli täällä on neulaa lankaa, pienet sakset. Sitten täällä on nappi ja hakaneula. Jos ei mitään muuta tästä tällaisesta setistä halua ottaa mukaan, niin hakaneula ainakin, että sillä pystyy sitten korjata melkein mitä vaan. Ja sitten mulla on täällä tällaisia naisten juttuja. Tää on ollut aika kauan, tää on vähän sen näköinen, että tää on ollut kauan jo täällä mukana. Mutta tässäkin on kätevä, tässä on tällainen pyyhe mukana, että jos vaikka vessassa ei ole paperia tai jotain, niin on sitten millä voi putsata itsensä. Ja jos ei näitä itse arvele tarvitsemansa, niin tää ei myöskään vie paljon tilaa, että nää on aika ohkaisia ja pieniä nykyään. Eli kannattaa olla aina mukana. Mä oon monta tyttöä pelastanut naisten vessassa, kun siellä on, onko kellään mitään suojaa. Mulla on. Ja kannattaa olla, että jos ei itse tarvitse, niin aina varmasti joku muu tarvii. Ja sitten täällä on vielä nenäliinoja. Nää on melkein loppu. Pitäisi laittaakin tänne uusi paketti. Ja sitten on vielä tällainen pieni kynsiviila. Mulla on ainakin, jos kynsi katkee, niin mä oon aivan avuton. Se tarttuu joka paikkaan ja voi ottaa kipiä ja revetä enemmänkin, jos ei sitä saa viilattua sitten niin kuin oikean muotoonsa. Ja sitten on vielä särkylääkkeitä. Näissä on sama juttu kuin tuossa naisten tarvikkeissa, että jos ei itse tarvitse, niin kyllä aina jollakin on tarvetta, että on päänsärkyä tai jotakin, että siinä menee niin kuin sitten hyvät juhlat esimerkiksi ihan pilalla. Sitten täällä on vielä viimeinen tuote, tällainen pieni hajuvesi. Tää on Avonin You by Ungaro Fever, tällainen parfyymi. Ja kannattaa olla sitä omaa lemppariparfyymiä. Näitä on suihkepulloissa ja kaikkia erilaisia. Eli tätäkin on muutaman kerran tarvinnut, että on unohtunut sitten hajuvesi laittamatta juhliin. Ja sitten on ollut aivan, että voi ei, mutta sitten onkin aina mukana. Ja. Tässä kaikki huulirasva mulla on vielä, mutta se on laukus tuolla isommalla puolella, että se ei ole niin kuin tässä hätävaratarvike must have setissä. Ja toivottavasti näistä nyt löytyi jotain apua ja muistakaa tilata kanava ja nähdään taas seuraavassa videossa. Täällähän kanavalla tulee videoita sitten aina keskiviikkoisin ja sunnuntaisin, jos ei mitään mullistavaa tapahdu. Hauskaa päivän jatkoa. Heippa!